17 vuotta lapsella. Me ei ole kapakissa. Otta pernulko mulle. No niin, opetan. Otta raakista ilma. No joo. Jos sitä on selvästi kopen näköinen vaan. Kyllä, joo. Mennä sun naamasta. Kyllä se tietää, että... Mennä sun naamasta. Olisi mun parempi lapsenlapsi on 18, kerran 16. Silloin se on piikki siellä. Kuule, se on ihan väkärukka niihin verrattuna. No ei oo Pauliinainen edes verrasta nyt. Hei lapsi. Muistatko hakeakin ulos tuolta? No mutta mennään kohta takaisin tän tupakointiin. Se on vaan... Nyt mä käännän selkä nyt hossas ja kuule mun silmät ja sitten. Onko sä ottanut jotain? Jos mitä? Mutta helvetti, että tuolla teette. Russitaan. Paskaa. Ja tuolla puu paskaa. Täällä on ymmärräkseni sisäpaikkoja. Kyllä ei, mene vaan sisälle. Ei vaan mene kotiin. No mene kotiin. Me lisäämme vähän huumeita. Näin on. Käyttäkää järkeä. Jos käyttää. Minäkin voin makaa seinä. Oi kui haama. Mitä pääsisit? Herra Jumala, mä päivä. Meidän elämä. Ootko Karro näyttää mieltä? Mulla mä oon 68-vuotias mummo. Mutta kyllä ei ole vielä näin. Minäkö osaan näin? Hyvää joulua. Joo, edes säätkää sille pelkästään. Joo. Nyt. Ottakaa järkeä. Oot pystyy. Ja tätä raitista ilmassa. Älkää helvetti mennä tonne. Raitista ilmaa. Uloskauttu pakka. Minä en. Oi, kovin. Vittulla. Ja kirveellä niskaa. Kuunnelkaa mua. Joo, kuunnellaan. Juu. Saatte raitista ilmaa. Huomataan. Takana. Joo, minäkäs. Kato peiliin. Mä voin astaa. Älkää vinulko mulle. Saatte mennä tonne. Joo. Ihanko tosi? Mennäänkö sisään, kaveri? Mennään sisään. Ei. Anna pari hapsia. Sama mummo näyttää mitä taivaalla. Annatko mulle? Noniin. Onks tää vielä musa? Tinks. Ja tuolla metsään. Joo, Minä messi. lähetän. Menkää meessä. Yksinäs. Älkää niin. Se voisi olla tässä niinku huomasin. Ei se on aina sanaa. Nää helvetti sille rakannukka pennulle mulle. Minä tehdään väkiä. Se ei näköinen nuotti. Että mene sisälle. Mennään. Tänne ulos. No niin, heippa! Heippa. Jonta tulee just. Mitä poliisi? Mitä asiaa? Ja sinäkin olin tossa. Niin minäkin olin.
on aika niin isot monot. Se on oikein paras. Sami. Lähdetään Jumala päästä Paljon maksat tuossa monoista? Sä maksoi yhtään, eikä päivit maksa. Eihän maksanut. Oh. Vanha mun päivä. Jonna, jää vaan tänne. Ei millään paljon. Pidä toi. No sinä sulla, mitäkin on? Joo, mitäkin on? Mitäkin on? Ole hyvä. Mitäkin on? Mitäkin on? Uudestaan. Joo, kiitos samoin. Vanha mummokin osaa. Joo. Kuule, kun käydä hituutta, kuule vittu. Mene kyllä älä. Jätkä saurella. Ei oo. Ai just, mulla katsellaan. Toi sitten YouTubeen. Nyt ei katso mitään yhtään. Tarinaa nyt. Vuonna 70 varsinaan. Enne. Turpa silmi. Niin. Mulla on vittu täällä. Oman kämpä menin jo! En mä kertonut sitä sun teitä vaan. Tehdään mulla. Se on helvetin pahan näköinen äänä. Oo. Väliin. No lapsissa. Hyvä. Joten mene himaan. Tuoko. Hyvä se on. Pidä turpa kiinni. Pidä itä. Mulla on turpaa niinku hevosella. Niinku sulla. Niin. En mä oo sitä nähnyt. Sun turpa on nyt täällä. Niin joo, tää näin. Se on mun aivot. Kerro vähän lisää. Kyllä minä ajattelin, että jaksaa kuunnella. Sen takia mitä sollaa vielä. Tiedätkö mikä takia upeeta? No. Mä saan teidät ulos tuolta. Katsotaanko? Mennäänkö sisälle? Menkääpä. Oi, no.